Joo, kiitos kutsusta tulla puhumaan. Mä kerron hiukan siitä TYKSin tiestä tämmöiseen ERNiin ja millä tavalla ihotautilääkäri on päätynyt syöpäverkostoon. Elikkä silloin kun tämä aukesi tämä ERN-haku, tiedettiin, että päivämäärä on, jolloin paperit pitää laittaa, niin ei varsinaisesti tiedetty, mitä verkostoja on tulossa. Ja TYKSissä kokoontui tämmöinen syöpään jollain tavalla liittyvien lääkärien pieni ryhmä, ja me saatiin myös tämmöistä projektiapua, ja ryhdyttiin laatimaan hakemusta johonkin syöpäverkostoon. Ja se oli hyvin tärkeää, että me tehtiin yhteistyötä siinä, että kukaan ei yksin omassa nurkassaan keksinyt sellaisia asioita, jotka oli jo TYKSissä keksitty, jotka sitten haettiin sieltä esimerkiksi koskien strategiaa tai haittatapahtumien ilmoittamista tai potilaslähtöisyyttä. Et yliopistosairaalassa on tehty paljon sellaista yhteistä työtä, mitä tähän voitiin käyttää. No sitten hakemuksen valmisteluvaiheessa kävi ilmi, että ollaan todellakin perustamassa 3 eri syöpiin liittyvää verkostoa. Tämmöinen EURAKAN, eli harvinaiset syövät, missä on pääasiassa aikuisten syöpiä, sitten lasten syövät PETKAN verkosto ja sitten kolmantena tämmöinen KENTURIS, eli geneettiset tuumoririskisyndroomat, eli perinnölliset kasvainsyndroomat. Ja lopulta niin me saatiin tavallaan yksillä tulilla 3 hakemusta. Jokainen toki teki vielä omaa työtä, mutta siitä yhteistyöstä oli paljon apua. Ja TYKS hyväksyttiin näihin kaikkiin. Ja sitten tämmöinen auditointi tuli paikan päälle auditoimaan EURAKAN verkostoa 2 ulkomaalaista lääkäriä, jotka sitten koko päivän haastatteli ja kiersi siellä sairaalaa ja halusi nähdä kaikki mitä siinä oli kirjoitettu siihen hakemukseen, että onko se todella realismia siellä. No minkä takia mä olen päätynyt tähän syöpäpuuhaan, niin on se, että mä olen tutkinut pitkään neurofibromatoosisyndroomaa ja TYKSissä on 90-luvun lopulta lähtien toiminut tämmöinen neurofibromatoosipotilaiden oma poliklinikka. Ja neurofibromatoosilääkärit on verkostoituneet jo ennestään Euroopassa, on tämmöinen European NF Group, joka on virallinen yhdistys. Ja tämä European NF Group alun pitäen harkitsi hakemista tähän ihoverkostoon, mutta sitten syksyllä 2015 oli Lissabonissa tämmöinen ERN valmisteleva kongressi, jossa sitten NF-lääkärit päätti, että haetaan tähän KENTURIS-verkostoon. Ja tosiaan hakuvaiheessa ei ollut lainkaan selvää, että tämmöinen KENTURIS-verkosto tullaan perustamaan, mutta näin kuitenkin kävi. Ja KENTURIS-verkoston koordinaattori on Nicoline Hogerbrug, en edes yritä ääntää sitä hollanniksi, hän on sieltä Nijmegenin yliopistosta ja on erittäin ponteva ja järjestelmällinen koordinaattori. Ja KENTURIKSella on omat nettisivut, että jos joku on kiinnostunut, niin se löytyy ihan helposti googlaamalla vaikka KENTURIS. Ja tarkoitus on tosiaan edistää kaikkien perinnöllistä kasvainsyndroomaa sairastavien terveyttä ja hyvinvointia. Ja keinot on samat kuin kaikissa muissakin, eli moniammatillisuus on hyvin tärkeää. Esimerkiksi neurofibromatoosisyndrooma ei oikeastaan istu mihinkään tämmöiseen elinkohtaiseen ERNiin, koska oireita on niin monesta eri elinjärjestelmästä. Ja moniammatillisuus on erittäin tärkeää. Sitten verkostot laatii hoitosuosituksia ja tuottaa koulutusmateriaalia ja edistää tutkimusta. Tässä kartassa näkyy ERN-KENTURIS-verkoston jäsenet. Tuollaiset siniset on näitä varsinaisia jäseniä ja keltaiset on tavallaan jäseniä, mutta ei ihan täysjäseniä. Kaikilla johtui siitä, että oman maan hallitus tai ministeriö tai mikä instanssi pitikin olla, niin ei antanut tämmöistä niin kuin kirjettä mukaan tai hyväksymistä eri syistä. Mutta nämä yrittää tulla mukaan seuraavalla kierroksella. Ja tähän verkostoon kuuluu tosiaan 23 keskusta 12 maasta ja siinä on eri erikoisalojen osaajia. Ja potilasjärjestöt on hyvin näkyvästi mukana jokaisessa tehtävässä, mitä verkostossa tehdään, niin on aina potilaiden edustaja.
Verkosto on organisoitu hiukan samalla tavalla kuin äsken Katariina näytti, en tiedä näkyykö sinne asti, mutta on tosiaan tämmöinen board. Ja sitten on myöskin perustettu research board ja advisory board, jossa on verkoston ulkopuolisia asiantuntijoita, muun muassa toisista verkostoista. Sitten on tämmöinen national coordinators board, jossa on jokaisen ERN-Genturis-verkoston jäsenmaan edustaja, ja tavoitteena on lisätä tietoa jokaisen omassa maassa tästä asiasta vielä erikseen. ERN-Genturis-verkosto on myös jaettu kahteen toimintalinjaan, jotka on tällä lailla ristikkäisiä, eli tuossa on 4 sairauskohtaista alaryhmää, ja sitten nämä vaaleansinisellä taustalla olevat on nämä varsinaiset työryhmät. Ja työryhmien teemat on muun muassa hoidon organisointi, eli tämmöiset hoitopolut, potilaiden kulkeminen hoitojärjestelmässä, diagnoosin löytäminen. Sitten on guidelines, eli hoitosuositukset, laatujärjestelmät. Sitten on koulutustyöryhmä ja tutkimus- ja rekisteriohjelmatyöryhmä sekä sitten yleinen tiedottamis- ja tiedonvälitystyöryhmä. Ja mä oon merkinnyt tähdellä ne ryhmät, missä mä olen itse mukana, vedän tuota hoito- ja laatutyöryhmää. Ja tautikohtaiset alaryhmät on nämä, eli se on neurofibromatoosit, sitten on tämmöiset suolistosyöpiin liittyvät oireyhtymät, perinnöllinen rinta- ja munasarjasyöpä, ja sitten on muut harvinaiset kasvainsyndroomat, joita on pitkä lista ja joita toivottavasti tulee vielä lisää siihen. Ja mitä verkosto tekee, niin se on järjestänyt koulutuksia eri maissa, muun muassa kevät-kesällä on Italiassa koulutus. Verkosto on pitänyt vuosittain kokouksen Amsterdamissa, tämä on muutaman viikon takaisesta kokouksesta tämä ryhmäkuva. Parhaillaan laaditaan näitä potilaan hoitopolkuja ja myöskin 2 työryhmää tekee jo työtä kirjoittaakseen ensimmäiset hoitosuositukset harvinaisiin syndroomiin. Ja mitä tämä ERNiin kuuluminen on antanut ihan omaan työhön, niin kyllä täytyy myöntää, että oma toiminta on tarkentunut, hoitoa on täytynyt parantaa, jotta täyttää nämä kriteerit. Esimerkiksi TYKSiin saatiin perustettua tämmöinen moniammatillinen neurofibromatoosityöryhmä, joka nyt kokoontuu säännöllisesti miettimään ongelmatapauksia. Sitten tämä CPMS, josta äsken jo puhuttiin, niin se on hyvä mahdollisuus virallisesti konsultoida alan osaajia. Eli ei tarvitse vain kilauttaa kaverille tai lähettää epämääräinen sähköposti, vaan voi ihan virallisesti käyttää tätä. Ja tosiaan jatkossa, kun näitä hoitopolkuja ja hoitosuosituksia tulee, niin niiden käyttöönotto varmasti tehostaa toimintaa. Ja toisaalta tämä verkostoituminen on vahvistanut henkilökohtaisia kontakteja ja tiedonvälitys on lisääntynyt siinä mielessä, että esimerkiksi tieto erilaisista mahdollisista apurahoista on kulkeutunut hyvin ja muutamia apurahahakemuksia on verkoston sisällä jo saatu tehtyä. Tästä CPM:stä pari sanaa vielä, siitä jo puhuttiin, mutta tosiaan niin minulla on se käsitys, että jokainen lääkäri, joka työskentelee siinä sairaalassa, joka kuuluu ERNiin, niin hänellä on oikeus saada ne CPMS-tunnukset. Ainakin Genturiksen kautta niin TYKSin lääkäri, joka tekee työtä neurofibromatoosipotilaan tai muun suolistorintasyöpäpotilaan perinnöllisen syndroomapotilaan kanssa, niin voi hakea näitä tunnuksia verkoston koordinaattorilta tai projektikoordinaattorilta. Ja hän saa ne tunnukset ja voi sitä kautta liittää oman potilaansa sinne ja kysyä neuvoa. Tämän CPMS:n kautta voi myös varata virtuaalineuvotteluaikoja, eli Genturis on varannut joka perjantaille pari tuntia semmoista aikaa, että sinne voi puukata ihan tämmöisen videoneuvotteluajan, jolloin kaikki on samaan aikaan paikalla. Ja jatkossa sitä voi myös käyttää kliinisten tutkimusten alustana ja mahdollisesti myöskin nämä potilasrekisterit harvinaissairauksille niin voi toimia tätä kautta. Ja uudesta hakukierroksesta hiukan viitattiin, sen ajankohta, aukeamisajankohta ei ole ihan selvä, mutta
sitä jo sanoisin tässä vaiheessa, että jos joku aikoo hakea, niin kannattaa varata useampi viikko täyspäiväistä työskentelyä ja hyödyntää niitä aikaisempien hakemuksien tekemiä töitä. Siellä varmaan on mappi tai pari jo asioita, jotka on tätä varten tehty valmiiksi. Ja sitten hakijan pitää hankkia tietonsa, mitkä on sen verkoston kriteerit, johon aikoo hakea. Ja niitä ei välttämättä helposti löydy mistään netistä eikä EU-sivuilta, että kannattaa olla yhteydessä sen verkoston koordinaattoriin ja kysyä, että kuinka paljon tämän ja tämän syndrooman potilaita tai sairausta edustavia potilaita pitää olla, jotta voi päästä mukaan. Esimerkiksi tästä voi lähteä. Ja sitten ministeriön hyväksyntä tarvitaan. Ja jälleen on tarkoitus, että hakemukset arvioidaan EU:ssa ja varmasti osa paikoista saa sitten tämmöisen vierailun auditointikäynnin. Ja osa verkostoista, hakijoista auditoidaan papereiden perusteella, niin että heidän täytyy toimittaa sinne EU-komissiolle ne hakupaperit, tietyt mappikaupalla paperia sinne tulee. Ja se on hyvä tehdä valmiiksi niin, että jos semmoinen pyyntö tulee, niin se on valmiina, koska sitä ei ole monta viikkoa aikaa sitten valmistella enää. Näin, kiitoksia.